Burke. Burke. The hell are you doing down here? You need me up there. Fuck if I know. I know. Gate control. I don't have the code. Open the door. Burke. Burke. The hell are you doing down here? I need the gate. Fuck if I know. I know. Let's go see Wade. Hatches open. Hatches open. All right. Get your team prepped for combat. I don't have a good feeling about all this. Damn it. I missed the code. Mitä vittua? Burke. Tässä vittu on tosissaan se, että mun piti vaan suoraan juosta tänne, ja että ne on tollasen gameplay-jutun tehnyt, niin ei saatana. Yeah, gate code is 665. Neighbor of the beast, you know? All right. 665. Okay. Voi vittu, minkä takia pitää olla tollanen vitun gameplay juttu? Se oli niin turha kuin olla ja voi. Se ei ole niinku mitään järkeä. Hieno peli, mutta vittu mitä gameplay designeja tässä on välillä. To bring the battery. Good. River's tearing through that parking lot. Ain't getting out here. Really? Hostile! There he is! Mitä täällä tapahtuu? Skippasko tää vittu just sieltä pois ja... Mitä helvettiä? Eikö näköjään näitä on kaksi? Whoever's here ain't left yet. How the fuck did Joyce take out those strikers? Paitsi että tossa oli siellä yksi lappu, minkä olisi voinut lukea ja... Nyt ei voi enää lukea. Voi vittu, tää peli ei kyllä... jos sä kertois, että sä et voi enää ottaa niitä, ne olisi hyvä. Vittu,
gotta get to the library. Have to reach Will before it's too late. This is Taka's bank, right? No time to let pass. I gotta get to Will. Tosi minkä takia mä edes... Shit. Nyt too late. I gotta beat him to the library. Minkä takia mä edes... Välitän siitä enää, että... Niinku, että löydänkö mä noita ihmin juttuja, kun en mä oo pääsemästä 100% läpi. I got orders to patrol the rooftops. We already got them up there. And they want more. Take it up with Serene if you disagree. Tää on vähän kuin siinä alussa, kun opeteltiin hyppimään ja kiipeilemään näin. This is Airlift Prime. We've got the Time Machine Corps in transit. Beth. Anima! Tää Jack oli tuolla. Tää on, niin, tää on se pelin alusta, kun mä pelaan. Joo, no niin. Nyt alkaa. Gotta move, Jack. Roger, keep a skeleton crew and wait for arrival of Monarch Actual. Everybody else needs to reunite at the Dry Docks Cronin Extraction Grounds. Wait for further orders there. Library is set to blow in 5 minutes. Oh, fuck. We're not getting any response from the sniper unit. Investigating the rooftops as we speak. Keep me posted. The whole sniper unit's wiped. No way he did that on his own. We need to find out who's unaccounted for. This might be an inside job. Let's start a list of who's missing. I think I heard something. Search the area. It's him! Joyce is on the rooftop! Negative! Vähäks muuten nopeestissa. Joyce is on the rooftop. Negative. He's in the library. We're under fire. Yeah, the story's right. Where is he? He's in the shop. I need answers. Where the hell is Joyce? Up here. Don't know, but I'm giving us 30 seconds to find out, then we get the hell out of here. I'm not gonna be caught. Open fire! Damn! Nyt tota Tinderi vaan pompaati tos. Ihan väärä asia. Then who'd they spot up here? Don't know. But I'm thinking it's 30 seconds. But it's him! Ah!
Joyce is in the library, then who'd they spot up here? Don't know, but I'm giving us 30 seconds to find out. Can we get the hell out of here? Fuck! It's him! Se vitun tynnyri ei niinku lähtenyt edes palamaan. Asia kunnes. But I'm giving us 30 seconds to find out, then we get the hell out of here. I'm not gonna be caught in this rooftop if the ring makes the building go boom. Se ei edes vaikuttanut siihen. Se ei edes toimi nää nappulat vittu. Meneekö? Okei, tossa kohtaa ei siis toimi toi cover-järjestelmä. Hyvä tietää. I'm not gonna be caught on this rooftop when Serene makes a building go boom. Hyvä, se on siellä roikkoa ja puhuu. Okei, noin on noita isoja. Ei, kyllä se vaikuttaa. Ei vaan... Oh no, no. Niin vitusti vaan sitä... Helaa, et ne ei... Se ei vaikuta niihin kuin vasta loppu. Gotta get down there. Eikö silloin, kun niillä on vähän helaa? Sitten koet tähän gameplay ei enää pääs takaisin, kun piti sen 4 kuukauden tauon. Tää on just niin pelejä, mitkä pitää pelata suoraan läpi, mutta... Aivan, vittu se on. Will! Already gone. Lobby. Lobby, I'm running out of time. Why? Who is she? She knows about the fracture. I trust her. Glad you trusted somebody. Will. There's no harm in trying. There is. That's why I can't... Thank you.
Jack! You saved me. Welcome back. Hey, Will. Here's a present. Countermeasure. How? Oh, Jack. Will! Come on! Come on, let's go. Monarch had it the whole time. Does it work? Came back from the future. For me. Fracture wasn't fixed. Not yet. Does it work? Theory, yes. We gotta get back to my time machine. Gotta get us back to the time where you came from. No. Future. No, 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 no. The only way. We need to stop the fracture here, in this time. Now. Oh, Jack, listen to me. Fracture wasn't fixed in the time where you came from. So fixing it here, it's always gonna fail. People are going to die, Will. You haven't seen what happens between now and then. No, but you have. What you have done has set in motion a chain of events that cannot be broken. Look, we don't know. And if it could be broken, it could jeopardize the entire world. We get one shot at this. It's too much at stake, Jack. Look, I know the stakes, okay? And you gotta let go, Jack. Everything you have done to get to this place is necessary. Trust me. The past is set. But the future is. This way. If what you said is true, then how did I save you? I saw you die, Will. Think, Jack. You never physically saw me die, did you? I watched a roof collapse on top of you. Creating the illusion of my death, yes. Which brought you here to make sure it remained only an illusion. It's all a loop. If time is an egg, then... No egg metaphors. Over here. Goddamn bloodbath in there. I need some air. Cleaners better get here quick. Wait for them to leave. Now, I know it's a lot to take in, but the fact that you managed to save me and yet still maintain the illusion of my death is actually further proof of my point. Risky the past up. Remains intact. Stick to the plan. Nothing changes. It's all and great. The Novikov self-consistency principle prevails. Oh, great. We can high-five about that later. Right. Let's save the world first. Come on. Let's meet up with the convoy. Okay, they're gone. Let's go. Surprised you actually waited. It's almost like you're listening to me. Well, the last time I didn't listen to you, the fracture occurred. Consider me open to following orders. Huh. That doesn't sound like my brother. I know. Eli tossa olisi voinut valita. Eiköhän sillä valinnalla on merkitystä. Miten se muuttaa tätä peliä? All right, through here. Amy. We can't risk helping them. I know what happens if I don't. And it'll still happen, Jack. I meant what I said back there. And there are no exceptions. If you get suckered into trying to change what can't be changed, it may cost us everything. Please, Jack. Our future depends on this. You said Monarch had the countermeasure this whole time. How? Why? Paul was using it to fuel some kind of messed up survival program. They must have somehow repurposed it as a localized Kronon field regulator. Dr. Amaral and Dr. Kim both took positions at Monarch. Now I think I understand why. We have to go, Jack. We can't risk being spotted here. Yeah. Safe. She was the one who warned me, told me to build it. I know. You met her. Is she helping us? She was. Ah, I see. Onks tää se ensimmäinen taistelu uudestaan? Tää on niitä ensimmäisiä taisteluita. Watch out.
Taitaa. Well, hey. Go this way now. Mielenkiintoista. Tämä on kyllä sellainen peli, mikä pysäyttää aina välillä, niin kun keskittyy pelkästään peliin, eikä. Montakaan, onko tämä viimeinen osa? Koska mietin, minun rupeaa olemaan nälkä taas, niin no, rupeahan sitten olemaan 3 tuntia, kun olen viimeksi syönytkin. Mutta. Ainakin lataa kauan, tän on pakko olla joku loppuhuipentuma juttu, koska se lataa ihan vitusti kaikki. En oo editoimassa pois tätä. Näitä. Loading screen. Pidän niin raakana kuin ollaan ja voi nää mun playthrough. Look, I know I've kept you in the dark, but when I started my work, you were so young, and afterwards, I always hoped it would all pass you by without touching you. Yeah. I get it. Come on. Let's just go to the future and fix this mess. Amy was so worried about somebody getting here before us when we spotted the cab. But it was us all along. I hope she made it out okay. Mutta siinä alussa, sen mä muistan, että siinä alussa oli joku taksijuttu, niin että onks toi se taksi. Mut joo, tän pitäis olla viimeinen partti. Eli en lähde syömään, mä pelaan tän loppuun asti. Wait a second. Tää on se pelin loppu. Pääsee vihdoinkin näkemään, mitä se tapahtuu. There. It's locked. You hid the machine here. You really never used it yourself? No, I didn't dare. Not after the man came out. It was Paul. He tried to kill me. Damn. Rusted shut. Jack, a hand? Disturbing thing, so give me a call.
One more time. When Monarch came for the time machine at the university, Paul was trapped in it. He escaped into the future. Whatever happened to him there changed him. Somehow he found my machine there and used it to come back to 1999. And founded Monarch. He escaped from Monarch and became what he escaped from. Insanity. I never should have built the machine. I should have left well enough alone. Minkä se olikin alake? Okei, nyt niinku on... Oh, mulla on näköjään pisteet tarpeeksi. Yhteen vielä. Mutta tossa niinku näkee, että noin kronosauruseja mulla, mä jätin niitä ihan vitusti siinä alussa hakematta. Just the way I left it. Hope it still works. Yeah. All right, we'll go to the future. A little after your time of departure, before the fracture has stopped time permanently. I don't know, I'm a little concerned about this. It'll be dangerous. Of course it'll be dangerous. At this point, what isn't? But I have been curious to try this. Ennen näin menee aina vasemmalle puolelle, kun mä menin silloin kun mä menin sinne laittamaan sen oikealle. Toi niinku toimii. Wow. So this is what it looks like. Hey Jack, when we exit, it'll be a little past the point you were at when you left to save me. That's our window, when we know it can work, but before time actually ends for good. It may not be much of a window. Monarch was sure it was imminent. Like they're experts. They kind of are. All they know, they stole from me. You worry about your end. I'll worry about mine. All right, Will. That works. This is amazing. All those years. I never imagined it would be like this. Crap. Hang on. What the hell did they do? Ei niinku mitään havaintoa, mitä mä olin tekemässä. Tää on taas niin perseessä, kun on nälkä. Haluaisi mennä syömään, mutta haluaa tietää samaan aikaan, mitä tässä tapahtuu, eikä halua keskeyttää tätä. Crap. Ei vittu, se on taas tää. What the hell did you do? We have time. Yeah.
Tässä aseet tuolla. Assantri. Better not, Jack. I don't know how Will managed to get here, but forget it. This is bigger than the two of us. You know time's about to stop for good. Yes, it is. Hence the lifeboat program. A bunch of desperate people sitting around in a bunker somewhere waiting for the inevitable? Jesus, Paul. You stole the CFR, Jack. I stole it? And the plan depends on it. So, I'll take that back now, please. I can't do that. I know. Mun oikeel taisi olla yksi. Mitä vittua tää tapahtuu? Miks mun hahmo on punainen? Better not, Jack. Niin miksei se checkpointti voi olla niinku just tähän laitoon? Mä nyt kuoli. Ota tästä selvää, kun tää mun hahmo on punainen. Punasta joka vittu punasta. Voisiko tämä vitun peli toimii? No niin, laita se punainen pallo, että mä saan itteni. Ei tää pukaa taas. Tää vitun peli taas pukaa. Se, että tää hahmo on punainen. Pukaa punaisena. Sekoittaa jo niin vitun paljon tota sitä punaista pallojärjestelmää, että tossakaan ei mitään havaintoa, että se oli tossa. Sen takia, koska mä en nähnyt mitään eroa tuossa punaisessa. Koska tää vitun jätkä hohkaa punaista. Tänne ei kuulu hohkaa punaista. I won't apologize for putting the mission before my personal.
vittu! Tää saatana mulkku jää jumi. Ja nyt se punaisuus on oikein tässä. Nyt mä näin sen. Nyt vaan pitäis pystyä pelaamaan. Kuolemat. Vittu toimi nappula, saatana! Oli liian lähellä, hyvä tietää. Ei, ei, missä vitussa siinä oli muka punainen pallo? Ei nyt jumalauta. Down. Yes, that did something. We need to contain him. Move in and engage. That's my cue. Oh.
vittu vihdoinkin, saatana! Tell me later. We got work to do. I'll have to hook up the countermeasure to the core. It's designed to hypersaturate the Maya Joyce field with chronon particles. Time machine's like an amplifier. That'll cause a chain reaction and rejuvenate the field. It'll be a universal event. I'll take your word for it. Just make it happen. Jack, give me a hand with this. I know. Siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi ollut noin vitun vihainen pelin niinku siihen designille, että miten se peli on suunniteltu. Ja se on jännä, että se tämän pelin kohdalla tuli, koska tää on ollut niin hieno peli. Mut sitten tehdään tollanen vitun taistelu, niinku joka on niin... Ensinnäkin se oli ihan vitun bugine. Se ne punaiset valo, niinku se, että tää mun hahmo muuttui punaiseksi. Niin, tai siis oli koko ajan punainen ja näin niinku... Oh. Sitten se, että kun tää peli pukas. Ja muutenkin mä oon vähän on ollut 4 kuukauden tauon jälkeen ihan ruosteessa tän gameplayn kanssa. Ja muutenkin niinku siinä on niin paljon bullshit meininkiä. Et ei helvetti. What do you need? The countermeasure's charge is low. We need a jolt of chronon particles. A jump start. That's you. Countermeasure. It stitched time back together everywhere. The destruction couldn't be undone. The lives we lost were real. But we fixed it. Jack. Will. Clocks kept on ticking. Come on. Come on. I think we just saved the universe. Yeah. Where's Paul? He's dead. He's gone. I don't know. It doesn't matter. Will, he was wrong about everything. Was he? Will. The countermeasure worked. Whoa. Countermeasure burned out. Should be stable now. Of course, I'll have to run a few tests to confirm. But this... Well, there's no reason to believe that the fracture isn't over.
One more question. Paul Serene's entire philosophy was that time is a set path, and nothing can be changed. At the time, you obviously disagreed. But after everything you've seen and done, we need to know. What do you believe now? Was he right? Or is it possible to change things? I'll come back for you. Pitäisikö tässä olla musiikki? Eikä tää peli... Miks se tässä on Jos tässä kuuluisi olla musiikkia, niin en tiedä minkä takia siinä ei ole musiikkia, mutta... Joo. Helvetin hieno peli ja loistava idea näin, mutta toi mulle toi loppu, se että se oli buginen ja se että se oli suunniteltu päin helvettiä, se niinku... Se loppu ei ollut mitenkään ihmeellinen. Sehän siinä onkin, että se oli vaan tehty vitun ärsyttäväksi oikeastaan. Siinä oli niin kuin normi gameplaytä, mitä on tähänkin asti ollut. Samat viholliset, noit samoja tilanteita. Niin kuin se oli periaatteessa samoja tilanteita, oli ollut aikaisemminkin. Mutta ne lisäs yhden asian, joka veti sen ihan vitun päin persettä sen koko lopputaistelun, joka oli se... Ihme punainen pallo, mikä helvetti se onkaan, mikä räjähtää. Kun se tällä vaikeimman vaikeustasolla insta-killaa sut, joka on... Niin kuin, no joo, jos se toimisi, niin se olisi... Niin kuin, se on ihan hyvä niin kuin ideana. Mutta siinä vaiheessa, kun se ensinnäkin se punainen valo niin bukaa, niin sitä punaista käytetään kaikessa vitun muussakin jutuissa, niin se ei toimi. Tossakaan mä en puoliakaan ajasta nähnyt, että missä se punainen pallo on, ja se tappoi mut niin moneen kertaan, ja sit se checkpointti, mitä vittua ne on ajatellut sen checkpointin kohdalla. Joo. Hieno peli taas Remedialta, että mä arvostan Remedin työtä, mutta toi loppu. Voisin sanoa, että tää pääsee Alan Wakein yli mulla. Mä en sinänsä, mulla ei ikinä ollut mitään tunnetta Alan Wakeia ja sitten tätä Quantum Breakia kohtaa, vaan mä tunnen Remedy enemmän just Max Payneistä, niistä kahdesta ekasta Max Payneistä. Ne on helvetin hienoja pelejä. Mutta tämä menee Alan Wakein edelle. Tämä on laadullisesti ja tarinalta ja kaikki niin parempi, että muutamia juttuja, kun ne muuttaisi tästä, niin tämä olisi loistava. Loistava peli, mutta toi loppu nyt vei niin paljon, niin mehut multa, että mä en edes tiedä, haluanko mä enää pelata tätä peliä uudelleen.
Mä en edes tiedä, haluanko me vetää tätä 100-prosenttisesti löytää ne kaikki jutut, mitä mä missasin silloin alussa. Mä en ole niin kuin varmaan 5 vuoteen ollut näin vihanen, kun mä olin ton kohdalla. Ja se oli vaan pieni vitun bossifaitti. Ehkä toi vihaisuus tulisi just siitä, kun mä oon just pelannut monta helvetin loistavaa peliä. Ja vittu mä en pääse metroista yli mitenkään. Ne on niin loistavia pelejä. Ehkä se siinä on, että mä odotin niinku sen tason niinku gameplay-laatua. Mut sit loppujen lopuksi se gameplay ja nää, niin... Ja nää niin kaatu periaatteessa naamalleen, että... Mut toi art style, niin jumalauta, kuka sen on keksinyt, niin nostaa hattua kyllä. Ei helvetti, että on hienon näköistä. Niinku koko niinku art-puoli tästä pelistä, niin oh, noin niinku ihan helvetin hienon näköistä. Mut joo, ei mulla muuta tällä kertaa. Mä alan nyt heti editoimaan ja mä haluan niinku periaatteessa pois tän Quantum Breakin. Itse asiassa mä taidan uninistalloida tän saman tien, kun mä pääsen tästä kreditseistä pois, mutta en mä tiedä. Mä oon mennyt ihan sanattomaksi tästä vittuuntumisesta, mikä tuli tosta boss fightista. Ja mä oon yllättävän rauhallinen ihminen. Niinku normaalisti. Mä oon kun tikittävä aikapommi ja nyt se osittain räjähti jo. Mut joo. En mä ole muuta. Me nähdään jossain pelissä, en tiedä missä. Toivottavasti se ei pistä vituttaa. Täytyy valita sellainen peli. Tarvii rauhoittua. Vois mennä katsomaan Netflixiä. Pois. Ei mulla muuta. Se on moro.
You've been very patient with us, and very helpful. Thank you. Yeah, well, that patience is starting to wear pretty thin. Of course. Right outside. Mr. Joyce. Finally. Thought you wanted to talk, not get my life story. Well, you were at the heart of all of this. And you can understand our need to find out exactly what happened. I heard it's all being pinned on Paul. It's quite the feat. Paul Serene always danced to his own tune, you know that. He and his delusions did tremendous damage to Monarch. But we can still salvage this company. We could use a man like you. It's not the same Monarch you know, Mr. Joyce. Your exceptional qualities are obvious, and we both know you have certain needs our expertise could help with. We can help each other.